Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille munkin puolesta. Mun taisi ääni mennä tuonne ruuan mukana alaspäin. Ja nyt sitten meille tulee tämä tekninen avustaja tänne, joka toi vettä myöskin. Tämä on tosiaan hyvin läheinen aihe mulle. Kuten tuossa Johanna toi esille, niin olen toiminut pitkään, yli 30 vuotta sosiaali- ja terveydenhuollossa, eli minulla on kokemusta perusterveydenhuollosta, erikoissairaanhoidosta ja sosiaalipalveluista, ja sitten myös on tämmöinen luova hullu, niin kuin mä usein sanon, niin harrastan myös sitten kulttuuria, taidetta itse, eli mä maalaan akvarelleja ja tanssin lavatansseja ja soitan alttosaksofonia. Ja nämä akvarellit tässä, mitä nyt näette, niin ne on mun tekemiäni tältä vuodelta. Tässä on mun esitykseni sisältö, eli tosiaan alkuun mennäksemme tähän itse aiheeseen, niin satakuntalaisten hyvinvointiin, kulttuurihyvinvointiin, niin käydään sitä asiaa läpi. Ja sitten siirrytään tuohon kulttuurihyvinvointiin, sitten jokunen sana tuosta tulevaisuuden arvopohjasta yleensä hyvinvointiyhteiskunnassa. Sitten on yleisiä asioita satakuntalaisten hyvinvoinnista ja myös sitten nämä alussa mainitut kulttuurit ja viisarit tuon esille, miten satakuntalaiset voivat. Ja kuten tuossa taukojumpassakin, niin haluan myös sitten lopettaa tämän esityksen siihen omaan hyvinvoinnin ajatukseen. Satakunta on maakuntana 220 000 asukkaan maakunta, jossa näette nyt tässä esillä olevat ikäryhmät. Eli tosiaan meillä on tuommoinen vajaa 40 000 lapsia ja nuoria siellä. Ja nuoria ja nuoria aikuisia on tuommoinen vajaa 30 000 ja työikäisiä on melkein 100 000 ja sitten ikäihmisiä on lähelle 60 000. Meillä on joitakin kuntaliitoksia ollut tässä viime vuosien aikana ja tällä hetkellä on sitten 17 kuntaa. Ja THL:n arviointiharjoitus, millä nimellä se nyt viime vuonna kulki, niin näyttää aika haasteellisen tilanteen elintapoihin liittyen. Satakunnassa tällä hetkelläkin on edelleen se sama tilanne, kuten tämä viime vuoden kuva näyttää. Eli meillä on elintapahaasteita siellä sekä aikuisten että nuorten puolella. Lihavuutta, ylipainoa. Sitten on tämä tupakointi ja päihteiden käyttö yleensä. Etenkin nuorten keskuudessa, niin kuin muissakin maakunnissa, niin on tämä kannabis ja sitten nuuskan käyttö on haasteellista. Ja sitten myös me liikutaan, varsinkin aikuiset työikäiset, niin liikutaan aika vähän. Onneksi jo nuorempi polvi on sitten tämä liikunnan löytänyt itselleen. Tosin sitten on myös sitten osa kouluikäisistä teineistä on sitä, että aika paljon sitä somen käyttöä on ja liikunta on jäänyt paljon vähemmälle kuin nuorempana. Meidän väestön terveydentila noin yleensä on lähellä maan keskitasoa kuitenkin. Ja se ominaispiirre niin kuin elintapoihin liittyenkin vaikuttavana on, että meillä on melko matalasti koulutettua henkilöstöä tai väestöä siellä. Ja se saattaa sitten vaikuttaa osittain tähän terveydentilaan. Ja meillä on myös ikääntyneitä keskimääräistä enemmän ja varsinkin Pohjois-Satakunnan alueella niin ikäennuste on korkeampi kuin muualla. Sitten mennään tähän kulttuuriin, niin kuin tiedätte kaikki, niin sehän on hyvin laaja asia. Eli kulttuuri voidaan tavallaan määritellä elämäntapana. Siihen vaikuttaa teot, arvostukset, miten me uskotaan asioita ja miten me opitaan nautintoja omaa sitä arkipäivää. Ja ne tosiaan ne
kulttuuriset piirteet on opittuja, että ne ei ole periytyviä, niin kuin perimän mukana tuovat sairaudet. Ja silloin kun mä tätä valmistelen tätä esitystäkin, niin mä mietin, että tämä on niinku todella laaja aihe, mutta sen takia mä nyt haluan niinku tuoda näitä esille, mitä mä niinku näen sen kulttuurin koostuvan. Eli tosiaan siellä on sitä ajattelutapaa ja toimintatapoja ja ne elintavatkin, niin kuin tuossa aluksi toin esille, niin ne kuuluu kulttuuriin ja perinteet. Myös sivistys on kulttuuria. Et usein tietysti nähdään vaan tämä taide niin kuin kulttuurimuotoina, mutta niitäkin on paljon erilaisia, niin kuin tiedätte. Sitten kulttuurihyvinvoinnissa sen verran, että se on tämmöinen kokemus, se on joko yksilöllinen tai yhteisöllisesti koettu. Ja kulttuuri ja hyvinvointi lisää niin kuin yleistä hyvinvointia. Ja se on tärkeää muistaa, että kulttuurihyvinvoinnistakin puhuttaessa niin keskiössä on ihminen ja hänen merkityksellinen toimintansa ja taiteen ja kulttuurin parissa. Eli se ihminen on se toimija ja kokija, jolla on sitten niitä kulttuurillisia tarpeita ja oikeuksia. Ja kulttuurihyvinvointiin kuuluu myös tämä hyvä elämänlaatu ja elinikäinen oppiminen. Sitten tästä arvopohjasta jonkun verran, eli tosiaan niin, millä me sitten rakennamme tulevaisuuden hyvinvointiyhteiskuntaa, niin kuin kaikki nyt tiedetään, että väestö ikääntyy ja syntyvyys laskee ja tuo omat haasteensa. Aina välillä miettii itsekin, että kuka minua sitten joskus ikäihmisenä hoitaa. Mä kävin keskustelua tuolla kulttuurin parissa tanssilattialla yhden insinöörimiehen kanssa tuossa menneenä kesänä, niin hän oli sitä mieltä, että eihän meitä tarvitse enää hoitajia, kun me ollaan joku 100-vuotiaina kuollaan ja siihen mennessä me ollaan niin hyväkuntoisia, että ei me tarvita enää hoitajia. No, mä en alkanut sitten tästä aiheesta väittelemään pidempään. Mutta tosiaan niin näitä mahdollisuuksia ja tarpeita meillä lisääntyy nopeammin kuin resurssit ja odotukset kasvaa. Ja lääketiede kehittyy, niin kuin esimerkiksi genomeniikka ja sitten tämmöinen henkilökohtainen lääketiede, että ne tuovat niin oman haasteensa. Mutta sitten tutkimusnäyttöä kuitenkin kertyy hitaasti ja me pitäisi saada sitä nopeasti otettua käyttöön. Niin tämäkin vaikuttaa tähän kulttuurihyvinvointinäkökulmaan. Mut meillä Satakunnassa niin meillähän on maakuntauudistuksen jälkeenkin kokoontunut HYTE-verkosto ja HYTE-yhteyshenkilöverkosto ja kulttuurisarallakin niin on tärkeä näkökulma se yhteistyö, mitä tuossa aamupäivän aikanakin on korostettu. Eli meillä on kunnat ja kunnissa olevat eri hallintokunnat kulttuurillisesti pitäisi tehdä sitä yhteistyötä. Järjestöt on todella tärkeässä roolissa kulttuurinäkökulmasta ja seurakunnatkin sekä yksityinen sektori. Ja kyllä ihan on myös Kelalla ja TE-palveluilla, poliisilla ja Metsähallituksella ja niin edelleen yrityksillä niin on vahva vaikutus kulttuurinäkökulmasta. Satakunnassa on muutamia toimintamalleja kulttuurisaralla, jossa kulttuurinäkökulmasta on oivallettu, että millä tuodaan sitä hyvinvointia väestöosalle. Eli meillä on luotu tämmöinen nuorisoharrastepassi, jossa alkuun se oli vain yläkoululaisille, 7-8-9-luokkalaisille. Ne oli nimetty Pori, niin kuin se Porissa se on tämä mahdollisuus, niin porilaisittain ja siihen liittyy tiettyjä vapaa-ajan harrastuksia tai toimintoja, eli siellä on uintia, keilausta, elokuvaa, porilinjojen matkoja muutama ja kaikki tämä on nyt apissa siellä heillä, eli sähköisessä muodossa, puhelimessa ja saatavilla ja he voi käyttää sitten. Sitten tässä on, nyt se on myös alakoululaisilla
5-6-luokkalaisille on uintikertoja, muutamia kertoja. Et mun mielestä, mä en nyt muistan sitä määrää, mikä oli alakoululaisilla, mutta ainakin 7-luokkalaisilla oli tuossa pari vuotta sitten, niin 43 kertaa ilmasta uintikertaa. Ja se on ollut hieno mahdollisuus. Sitten siinä on myös se hieno puoli, että siinä voidaan huomioida myös perheen taloudellinen tilanne, eli semmoisille oppilaille, joilla ei ole mahdollisuutta harrastaa muuten, niin tämän kautta sitten sivistyspuolelta voidaan lisätä niitä harrastekertoja niin, että ei se tule muille tiedoksi. Sitten on tätä kulttuurikaveritoimintaa. Se on mahdollisuus ikäihmisille muun muassa Raumalla ja Eurajoella. Ja sitten, niin kuin tuossa aikaisemminkin kerroin, niin tosiaan se järjestötoiminnan vahva rooli on niin kuin yleisesti ottaen, niin se on tärkeä kulttuuripalvelujen välillisenä tuottajana. Tiedätte varmaan itsekin, ehkä kuulutte potilasjärjestöön tai muuhun, niin on paljon näitä kulttuurimatkoja, kun järjestää, niin välillisesti tuodaan sillä tavalla hyvinvointia sitten jäsenistölle. Ja se on, meillä on järjestöjen luvattu maakunta tavallaan, että meillä on todella hyvin järjestöt yleensäkin järjestäytyneet Satakunnassa. Ja tässä meillä oli maakuntauudistuksessa hyvin vahvasti mukana järjestöt ja on edelleen, että meillä on hyvin nyt on tämmöinen järjestöjen neuvottelukunta muodostettu ja sitten meillä on tämmöiset alueelliset toiminnot 4 eri alueella alueellisesti, niin meillä on vielä sitäkin kautta sitten se toiminta niin kuin vahvistuu. Sitten Satakunnassa on yleensäkin hyvinvointikulttuuri edellä mennä, eli meillä on näitä tapahtumia, sitten meillä on ilmaisiin museokäynteihin mahdollisuus. Kuntatapahtumissa mä nyt tähän laitoin vaan, että varmaan monelle on tuttujakin, mutta jos olette kauempaa, niin meillä on Huittisten hullua yötä ja Pitsiviikkoa Raumalla, se on varmaan aika tunnettu. Sitten on Hörhiäiset Kankaan päässä ja Karvia päivää. Karviahan on meidän pohjoisin kunta lähinnä jo Etelä-Pohjanmaata. Meripäivä Merikarvialla ja Eurajoen markkinat. Ja sitten Porjats on jo yli 50 vuoden aikana tuottanut kulttuuripalveluita sekä asukkaille että vieraille. Ja lasten jatsit on myös semmoinen hieno tapahtuma, joka sitten on 15 vuoden aikana tuottanut lapsiperheille iloa. Ja se on aivan ilmainen tapahtuma. Kaikki ne konsertit on ilmaisia. Ja se on ainakin silloin alkuvuosina, niin huomasin, että varmaan niin kuin eniten ehkä Porin ulkopuolelta sinne tuli ihmisiä, mutta nyt varmaan viime vuosien aikana sitten jo porilaisetkin on löytänyt sen tapahtuman. Eli tarjontaa on Satakunnassakin, niin kuin muissakin maakunnissa, mutta käyttääkö sitten kaikki mahdollisuuden? Meillä on tosiaan kansalaisopistot, ja meillä on sieltä totta kai maksullisia vaihtoehtoja, mutta on myös ilmaisiluentoja, ja sitten meillä on ihan tämä niin kuin taiteen puolelta, tai musiikkipuolelta, niin meillä on kuoroja, soittokuntia useampia ja on tanssimahdollisuuksia, tanssiseuroja ja näiden museoiden teemapäiviä. Ja sitten tietysti ihan niin kuin arvo sinänsä mun mielestä niin on nämä kulttuurimaisemat, mitä Satakunnassa löytyy. Niin kuin tiedät, että meillä on Unescon maailmanperintökohteesta lähtien, niin on hienoja alueita siellä, Yyteri mukaan lukien. Eli tervetuloa vaan ensi kesänä Satakuntaan. Ja tuosta mä puhuinkin jo tuossa potilasjärjestöjen kautta tarjottavista tapahtumista. Sitten on tämä liikunta ja urheilu. Jokaisella on jotakin varmaankin, mutta sitten on tietynlaisena haasteena tällä hetkellä on se, että just nuoret, teini-ikäiset, niin kaikki eivät halua kilpaurheilla. Eli pitäisi saada varmaan enemmän vielä tämmöisiä liikuntamahdollisuuksia nuorille ja sitten myös tietysti työikäisille. Mutta esimerkiksi oma työnantajani järjestää ilmaisia liikuntamahdollisuuksia työpäivän työajan jälkeen omalla ajalla. Ja niitä on tosiaan jo monta vuotta meillä järjestetty.
Mut sitten on tämä näkökulma, eli sitä kulttuuria voi ihan harrastaa luovastikin. Eli toin tämmöisen oman näkökulman tässä, että se niin kun kulttuurihyvinvoinnin kosketus omaan tilaan, eli sitä voi tosiaan kuunnella musiikkia tai lukea kirjaa, se on ihan sitä kulttuuriharrastamista. Tai sitä voi sitten yhteisöllisesti harrastaa, yhdessäoloa, mukava harrastuksen lomassa. Tai sitten osallisuus tulee esille tässä yleisötapahtumaan osallistumisessa, tai silloin voidaan myös osallistaa ihminen siihen tapahtumaan. Ja sitten näihin alkuunkin on Johannan esittämiin TEA-viisareihin liittyen, niin, ja mistä toi Timo puhui tuossa aamupäivässä. Nyt on ensimmäistä kertaa tosiaan tänä vuonna kulttuuri-TEA-viisarit ollut analyysissä, ja tässä on ihan nyt meidän ensimmäisiä tuloksia niistä. Ja meidän läänitaiteilija Maikki Kantola, joka on ollut tuossa alueellisessa hyvinvointikertomustyössä niin mukana, niin hän on omana osuuden sitten käynyt läpi näitä. Ja mä otin muutaman slaidin näistä lyhyesti esittelen ne tässä. Eli tosiaan tuosta johtamisesta sen verran, että meillä on positiivisia tuloksia. Kulttuuriympäristö on hyödynnetty hyvin Satakunnassa. Se keskiarvo oli Suomessa 77, niin meillä on otettu kaavoituksessa maankäytössä huomioon kulttuuriympäristö, niin 82 oli tämä TEA-viisaren arvo. Ja sitten on huomioitu myös prosenttiperiaatteen mukaisesti taiteen huomiointi uudisrakentamisessa. Varsinkin on otettu ihan hienosti, että jos keskiarvo oli, tai on ollut Suomessa 64, niin Satakunnassa 76. Ja osallisuudesta, täällä näette nämä viisarit, ne on tuolla, joilla lähentelee tuota vihreää aluetta, eli hyvää tulosta. Ja sitä tosiaan tuo yhteistoiminnan vaikuttamistapoja kirjastojen tilojen kautta mitattiin, oltiin keskitasolla. Ja kirjastojen tiloihin liittyvät asiat nousi sitten paremmalle sijalle. Satakunnassa oli 80/72. Eli tosiaan Satakunnan yleisten tilojen maksuttomuus yhdistykselle, järjestölle ja asukkaille oli todella korkea. Ja siihen ollaan niin kuin tavallaan potilasjärjestöjen ja muiden järjestöjenkin niin kuin hyvinvointia kunnat on hyödyntänyt. Eli he ovat antaneet sitten tiloja ilmaiseksi. Että toivottavasti tämä tällä hetkisessä kuntatalouden tiukkenevassa tilanteessa ei muutu meillä. Ja sitten toi yleisten kirjastojen tilojen tarjoaminen kansalaistoimintaan toteutui myös paremmin kuin keskimäärin Suomessa. Voimavaroista. Tässä näette nämä viisarit, eli siellä oli, ne jäi tosiaan alle keskiarvon ja olivat usean yksikön huonommat kuin koko maassa. Ja sitten tuo elokuvateatterien saavutettavuus toteutui tosi hienosti Satakunnassa. Ja lainaa määristä voimme olla Satakunnassa hyvin tyytyväisiä, eli 79% käyttää kirjastopalveluita. Ja muita ydintoimintoja sitten, niin tässä on tämä kulttuuriryhmät ja ennakkoarviointi, kulttuurikasvatus, niin ne olivat hieman alle jonkun verrankin Suomen keskitason. Eli taide parantaa, niin kuin kaikki tiedämme, ja se parantaa myös hoitotuloksia, eli se parantaa myös sitten yhdessä niin kuin potilaiden ja hoitohenkilöstön kommunikointia, jos se asenne vaan on kohdallaan. Et meillä on ikäihmisille ollut tämmöisiä hankkeita alueella, jossa on sitten hoitohenkilöstökin huomannut, että hei, että tämähän on niin kuin hieno juttu. Et alkuun se on tietysti vähän semmoinen arka aihe, se askartelu tai mennään kahvipöytään samaan aikaan potilaiden kanssa ja tämmöisiä ihan niin kuin yksinkertaisia juttuja. Ja sitten taide myös vähentää fyysisiä ja psyykkisiä oireita, eli tässä on nyt esimerkkinä toi Parkinsonin tauti, tanssi parantaa ja sitten hengityssairauksessa laulu parantaa.
Ja kivun hallinnastahan on monia tutkimuksia, niin kuin tiedätte, niin silloin on myös mahdollista sitten lääkkeiden käyttöä vähentää. Ja taiteella on positiivinen yhteys hyvään koettuun terveyteen ja onnellisuuteen. Eli on tärkeää, että voi hyvin ja kulttuurin avulla muun muassa voi voida paremmin. Että on tärkeää, että et unohda itseänne ja läheisiänne ja kysytte, että miten menee ja miten jaksat, mitä sulle kuuluu tänään. Eli vielä toistona, eli kulttuurin hyvinvoinnin näkökulmasta keskiössä on ihminen ja vapaus valita kulttuurialueita, että joka tunnistaa omaksi, joista nauttii. Eli se autourheilukin on kulttuuria. Kirjoitin tuossa edelliskesänä hyvinvointikulttuurista mielipidepalstalle ja Turun Sanomien joku oli sitten sitä kommentoinut, että se kulttuuri on ihan turha juttu, että hän on käy autourheiluharrastajan, niin sitten, no en mä siihen tietenkään vastannut, mutta se tosiaan lähtee sieltä autourheilusta ja yökävelyyn, jos mennään aakkosissa. Se on niin kuin se panostuskulttuuri, on panostusta omaa hyvinvointia ja se vaikutus on mitattavissa sekä itsensä että yhteiskunnan ja talouden näkökulmasta, johon sitten mennään tuossa seuraavaksi. Eli toivotan teille pirteitä lumisia pakkaspäiviä tästäkin eteenpäin ja hyvää jouluodotusta.